Kuinka mä saan sen näin? Pystyykö juottamaan toisessa kädessä limua? Joo, joo, mä finisköiden tänään. Tapee hyvä. Ehkä mäkin on täällä laikuinen. Ja näin. Joo. Ja sit sulla käy kamera. Mitä? Näin mitä? Ota vaan pääkallo kaikki. Mitä limua? Onko Taavillakin kisakortti? Okei, multa voi kyllä mennä silmällä, kun on kamera siinä. Se kuvaa yhä. Kuvaako? Ei lolla. Se kuvaa.